aion demonstroida teille, miten on naurettava. Jos laulus pitää nauraa, niin se pitää tulla suoraan sydämestä tähän malliin. Puppe. No niin, lähdetään. No niin, vittu. Joke. Hei, tää on vitu läppä jo tämä. Joke. No niin, lähdetään. Ei vittu. Noni. Hymypylly. Yrität sen sanoa, että me pitäis pelata tässä näin vielä. No joo. Joo joo. Noni, sä oot ihan hyvin. Etkö sen tullut tänne? Voi pitkäkäs. Ei vittu, saatana. Vittu näe tästä aikaa. Mitä vittua? Mä oon sen katoa itses puhke. Olen mies. Joo, se koko ajan hyytyy ja mä saan muttua se paskaks kuva. Ei vitsi. Jaska tuli järvi. Et jos puhutte targeteista, niin käyttäkää Juuli. Ei ole kiva kuulla, että Jaakko on keskeltä auki. Missä me ollaan ja onko mäkin siellä? Ei kun vasemmalla, on oikein. Mä oon mun tuplakaussit tohon huoviin, eikä tippu. The firing line sinne Delta 3 mäen. Tää on premium huovi! Kyllä, mitä köyhempi sitä enemmän kiljuu. Voi vittu! Joku oma ruoja tosiaan puhun pääasiakkaille hervettiin. Kuka kärsikö maine? Tuliko nolla peli? Nolla peli! Mä en saa aina päässyt edes paikalle.